Tervetuloa Kenkäkahvien 7. jaksoon. Mä oon Tuomas. Ja mä oon Miikka. Ja tällä viikolla lähdetään taas enemmän siihen normaaliin Perinteiseen tyyliin. Kyllä. Eli katsotaan alkuun vähän uutista. Sitten puhutaan vähän aikaa, mitä kenties 2019 tuo tullessaan tuolla sneakereiden maailmassa, mitä siellä on odotettavissa. Jep. Ja sitten klassinen, kaikkien rakastama cash, trash. Ottaisin, jos ilmaiseksi saisin, mutta penniikään maksaisi. Nyt se meni oikein. Tätä on reenattu pitkään aikaa. Kyllä. Mut joo. Suoraan ytimeen. Jes. Katsotaan, eli niin uutisten puoleen, niin Huhujen puoleen. Huhujen puoleen, kyllä. Eli nyt on kuulunut vahvistuksia siitä, että Nike olisi puskemassa kenties nyt tämän vuoden loppupuolella Sean Wotherspoonin kanssa jatkoversion siitä viime vuoden ykkösestä. Kenties viime vuoden yksi kovimmista kengistä, mitä tuli. Niin ei se kaikkeen. No, joka tapauksessa. Mutta sieltä on vissiin tulossa vähän tämmöisiä sinertäviä. Vaaleansinistä ja tummansinistä ainakin. Kyllä. Näiden tietojen perusteella. Ja sitten tiedät, että julkaiseeko ne vaan toisen niistä väreistä vai molemmat, vai tuleeko se olemaan vielä joku ihan jotain uusi. Muuta. Silleen niin kuin virallista sanaa ei ole vielä kuullut sieltä eikä täältä. Mitä se herättää mielessä? Mä tiedän, mun mielestä jos se pysyy tommosena tavallaan yksivärisenä, niin se jää ehkä pikkusen pliisuksi. Ja ainakin se ykkösen varjo on ihan niin. täysin. Et kun se ykkönen on just sellainen, että se ykkösversio siitä, siis semmoinen, että se hyppää silmille sieltä noin. Se näkee heti, että mikä se on. Se tietää saman tien, mitä se on. Kyllä. Toisit taas vähän semmoinen, että jos vaikka kauempaa näkee, että no siellä nyt on vaan jotain sinistä kenkää. Ei se ole semmoinen. Se ei ole sama juttu, että henkilökohtaisesti on sitä mieltä, että se vaatisi lisää väriä. Melkeinpä. Mä oon vähän samoilla linjoilla, mutta hei, toi on vasta mitään virallisia, se on lopullisia vetoksia ei ole vielä tullut, niin paljon kerkeä vielä tapahtuu. On, ja muutenkin mitä on nähnyt ja tietää Sean Wotherspoonin töitä, niin hän tykkää paljon väreistä. Kyllä. Niin toivotaan, että sieltä tulisi värejä ja toivotaan, että sieltä tulisi sellaisia värejä, mitkä kestäisi kirkkaampana. Niin. Kuin mitä siinä ykkösessä. Se oli nimittäin itsellä se, mikä sen söi sen kengän sit pois, kun näki livenä. Kyllä. Mut hei, jatkamme eteenpäin. Cut the bullshit. Seuraavaan osioon. Kyllä. Ja sitten, mitä vuosi 2019 tuo tullessaan? Mitä siltä voi odottaa? Jatkaako Jordani edelleen kovaa tykitystä niin kuin viime vuonna? Ja kyllähän se jatkaa. Mitä ollaan nähty, että mitä tässä nyt on jo alkuvuoden aikana tullut. Tuli toi tommonen harmahtava OG Retro 1. Sitten sieltä on näitä oikeita retromalleja tulossa ulos. Kyllä. Helmikuussa Infraredi 6. Ja mitähän kaikkea muuta sieltä oli tulossa. Sitten siellä on kuitenkin joka tapauksessa vielä keväälläkin kaikki nämä Travis Scottit ja tämmöiset yhteistyöt. Siellä on Jordanilla nyt aika kovaa puuki päälle ja jatkaa samaa. Jatkaa sitä, mihin lopetti 2018. Voi sanoa, että jopa niin kuin se omalla tavallaan haipillisesti ainakin niin kuin isoin brändi tällä hetkellä. Ja näillä näkymiä ei ole sille ihan hetkeen loppuun tulossa. Tai silleen niin kuin mukava seuratakin, mitä siellä tapahtuu, kun koko ajan tavallaan on jotakin siellä. Koko ajan jotain tekeillä. Jep. Se on tietysti se ehkä vähän omalla tavallaan syö markkinoita sillä, että sieltä tulee koko ajan niin paljon uutta. Mutta sitten siinä on taas kuluttajan näkökannasta se hyvä puoli, että sieltä tulee paljon. Esimerkiksi ajaako jälleenmyyntihinnat alas, on useampi mahdollisuus saada makeita kenkiä, kaikkea tällaista. Niin kyllä se varmaan niin kuin aika hyvältä vaikuttaa. Mä oon ihan samaa mieltä tossa. Jordani jatkaa. Ja sitten toinen, mikä jatkaa, Adidas. Se on vielä siellä suossa. Se on vielä. Nyt edelleenkin jotakin tarvitsisi tehdä. Jotain radikaalia. Sieltä on nyt uusia malleja tulossa. Night Jockeri, mikä tuli uutena, niin haetaanko NMDn uurtavuutta, tämmöistä jatkuvuutta NMDlle? En usko siihen. Mä en tiedä, mä ainakaan sitä ekasta värityksestä, mitä siitä tuli, niin en hirveästi. On vähän lame. Niin.
Mutta jos mä oon jotakin mock-up-vedoksia niistä nähnyt, niin siellä on ollut kuitenkin ihan niinku, siis hyvän näköisiä On. juttuja. Kyllä siitäkin saa hyvän näköisen, jos se hyvät värit laittaa. Mutta tää on tässä semmonen, että se pitää nähdä se kenkä itse Kyllä. livenä, pitää kädessä kokeilla jalkaa ennen kuin sen voi joko ihan täysin hyväksyä tai tyrmätä. Jep. Mitäs se muuta Addulta? No, Yeezy jatkaa. Yeezy on omalla tavallaan kova. Se on mielenkiintoinen nähdä, että mitä kaikkea siellä nyt tulee. Tuleeko 350 V3 vai jatkuuko V2 nyt niin kuin tuolla static-tyylillä. Kyllä. Tuleeko 700 toisenlaista stadickia, mitä nytten tuli. Kaikki hommat Pharrell Williamsin kanssa. Joo, siellä on kans. Kyllä siellä on hyviä aihioita, mutta se pitää saada vaan se viimeinen rutistus vielä siihen, mikä tässä nyt ehkä puuttuu. Joku semmoinen nyrkki sinne paikkaan, mistä ei puhuta. Kyllä, mutta sitten taas, jos mietitään vielä, niin mitä ehkä 2019, niin vähän vaikuttaa siltä, että edelleenkin kaikki nämä chunkimmat iskäkengät pysyy edelleen. Ja siellä mun mielestä Adidas tekee ehkä jopa kovimpia popoja sinne suuntaan. No ainakin kovia. Kyllä tässä on... Ehkä kaikki, mutta siellä on paljon hyvää. Just niin kaikki Jungit ja Falconit ja niin edespäin. Niin ja on... sitten se yksi uusi malli, minkä nimeä nyt just en muista, mutta vaikka kuva ja nimi tuo, niin näette teki sen. Et kaikkea tällaista kikkailua, mutta niin kuin jo sanoin, sitten vielä se viimeinen tekemisen terävyys siihen. Niin... Pienesti se uupuu. Sitten, mitä vielä? No niin kuin sanottiin, chunkit sneakerit. Joo, ylipäätään. Kyllä mä uskon, että ne jatkaa. Ne on nyt ainakin muutamaksi vuodeksi tullut jäädäkseen, tai ainakin itse veikkaisin näin. Varmastikin, että se on kuitenkin niin erilaista tavaraa, mitä on ehkä muutamina aikaisempina vuosina, että kun on ollut ehkä just sitä, ehkä vähän sitä sporttisempaa lenkkari. Sukkakengät Kyllä. on jätetty jonnekin 2016-2017, ja nyt mennään kenkiin. Kyllä. Ei ole pelkästään sukka, missä on pohja. Isoa ja näyttävää. Kyllä, ja paljon värejä, isoja väriblokkeja, kaikkea tällaista makeata. Että kyllä tämä ainakin omaan silmään kehitys on oikeaan suuntaan. On, ja siis innolla ottaa taas, että mitä kaikkea herkkuja sieltä tämän vuoden puolella tuleekaan. Esimerkiksi just taas nuo NBA All-Star Weekendi tulossa, sehän on yleensä yksi näitä sneakerheadin joulupyhiä, että kun sieltä tulee kaiken näköistä spessu-editiointia vanhoista malleista, tulee uusia malleja. Esimerkiksi Niken Self-Lacing Basketball. BB Adapti, kyllä. Se oli aika siisti juttu. Vähän puolesta, vähän vastaan, mutta katsotaan vaikka ensi jaksossa siitä lisää. Katsotaan, jos me siitä keksitään jotain tarkempaa. Mutta hei, siinä anyways, teknologia jyrää, isoja kenkiä, makeita juttuja, kaikkea kivaa. 2019 näyttää ihan hyvältä. Kyllä mielellään ja mielenkiinnoissaan odottaa, että mitä sieltä oikeasti tulee. Juuri näin. Joo. Sitten mennään eteenpäin. Seuraavaan. Sitten. Cash. Trash. Ottaisin, jos ilmaiseksi saisin, mutta penniäkään en maksaisi. Ja käyttäisin. Sovitaan se vielä siihen. Kyllä. Eli cashit, trashit, kaikki muut siihen päälle. Mitäs tällä viikolla ensimmäisenä sieltä löytyy? Mitäs me nostettaisiin? Otanko Puma RSX Trophy? Joo. Mustaa ja kultaa. Dynaaminen duo, voisiko se? RSX oman elämän ykkösstaroille. Ai et. Toi oli kyllä aika kliseinen. No, anyways, mustaa kultaista julkaistu jo. Suomestakin löytyy. Kivijalkakaupoista löytyy, verkkokaupoista varmaan Euroopan sisältä kanssa aika hyvin. Kyllä. Kliini. Pakko sanoa, että mä itse tykkään. Mä tykkään siluetista, mä tykkään tosta värimaailmasta. Siinä on tarpeeksi kultaista, mutta ei liikaa. Jep. Tosi hyvä balanssi siinä. Se vaan toimii ja
livenä kaikki se niinku, se on vaan hyvä kenkä. Kyllä. Mun Cash. mielestä. Se on cash. Ehdottomasti. Se on pöydässä, ei siitä sen enempää. Tai no hintapiste, mikä se pyörii? 110, 120. Suunnilleen sitä luokkaa. Joku semmonen. Ihan Affordable. ok. Sitten seuraava. Nike Air Max 720. Ei 270, vaan uusi 720. Ja siitähän Aurora Borealis back, eli siis revontulien väreistä ja fiiliksistä inspiroitu värimaailma siihen kenkään. Vähän tommonen black silveri, mitä tulee miehille. Naisille taisi olla semmonen vähän niin kuin tumman sininen, navy sininen. Kyllä. Ja aika hyvän näköinen. Mä taas tykkään tuossa, että toi on kiva uutuus Nikeltä ehdottomasti just. On. Mä tietyllä tapaa ehkä 270 ei ollut itselle se niin semmonen sykähdyttävä uutuus, mutta tossa on jotain. Siinä on jotain. Siinä on, kun se koko pohja on sitä ilmakuplaa. Se on just se, mikä ainakin itselle jäi siitä 270 puuttumaan. Kyllä. Se ei ollut koko pohja, vaikka se pelkästään sillä kantapäälläkin sitä saatiin tosi mukavaksi. Mutta sitten taas se, että se oli muuten sitä perus EVA-pohjaa, semmoinen yleensä valkoinen. Se ei oikein lähtenyt, mutta tämä isosti. Tämä lähtee kyllä tosi isosti, mutta taas viimeisimmän tuomion voi sitten antaa, kun sen on nähnyt kädessä. Sen on kokeillut jalkaa, mutta näillä tiedoilla, mitä on, kuvilla, mitä on nähnyt, ehdoton cash. Kyllä, samaa mieltä. Ehdoton cash. Laitetaan pöytään. Näin. Kyllä, ja viimeistä kohti. 3 raitaa. Katsokaa. Tää oli ihan sovittu. Eli Adidaksen ja Pharrell Williamsin Solar Hu. Chinese New Year, CNY. Kyllä. Punaista, mustaa, valkoista boostia, pikkasen kultaa. Ensipuraisu. Sinänsä, kun ajattelee ja katselee värit, niin värimaailma toimii. Mutta sitten jotakin se pikkusen jää puuttumaan. Ei paha, mutta ei paha, mutta se taas niin kuin puhuttiin Adidaksen viime vuoden hommista, tämän vuoden hommista, mitä odotetaan, niin on taas ehkä puuttuu se viimeinen silaus. Kyllä. Olisiko siitä pitänyt tehdä vielä vaan yksinkertaisesti paljon räväkämpi? Olisiko siitä pitänyt tehdä vaan paljon vaisumpi? Semmoinen selkeämpi? Se on vähän mun mielestä tällä hetkellä, mitä on nähnyt kuvia, niin mun mielestä toi Solarhu on jopa paremman näköinen siluetti, tai mieluummin ottaisin sen kuin näitä uusia Human Race NMD. Se on pakko sanoa, että siinä mielessä tämä melkein taipuu sinne seteleiden puolelle. Mä en lähde nyt ollenkaan. Yleensä löydän kaikesta jotain semmoista hyvää ja positiivista. Tällä kertaa jos se haisee, näyttää, niin silloin se yleensä on. Niin, mutta mun puolelta kyllä se menee sinne trashin puolelle. Ei siinä varmasti on hyvää kenkeä ja mukava, mutta mulle ei jatko. Mulla se on ihan rajoilla, mutta mä sanon, että se on, ottaisin, jos ilmaiseksi saisin, mutta penniäkään en maksasi. Kyllä. Ja kyllä sen jalkaankin työntäisi ja ihan mielellään käyttäisi, jos sen ilmaiseksi saisin, mutta veikkaan, että sitä päivää ei tule näkymään. Kyllä. Jos ei joku halua mulle lahjaksi sellaista ostaa US-10. Aina voi toi. Aina voi kokeilla. Mut hei, olis meillä siinä tältä viikolta, tältä erää taas kaikki. Se voisi olla hänessä. Se oli siinä. Jatketaan ensi viikolla, jos keretään. Jos ei keretä, niin seuraavalla viikolla. Mutta koitetaan ensi viikolla saada taas pätkää ulos. Ja niin kuin tutusti ja tunnetusti. Tämä oli Kenkäkahvit. Minä olen Tuomas. Ja mä oon Miikka. Ja ensi jakso. Ciao.